Meitä on 5 jätkää. Me pidetään aina yhtä. No, melkein aina. Mun mielestä meillä on ihan normaalit perheet. Jarruta! Normaalit ongelmat ja normaalit fiilikset. Ei nyt mitään, mistä me ei päästäisi yli. Kari on semmonen mammanpoika. Kun Kari tyrii jotain skidiä, niin se rupee helposti panikoimaan. Ei vittu. Niin sit se tyrii vaan lisää. Nykyään melkein kaikilla frendeillä on vanhemmat terve, paitsi Peter. Se onkin aina ollut vähän semmonen onnenpekka. Alo. Sitten yksi päivä se meni ja unohti se kortsut himaan. Tää on ihan perseestä. Andre on vähän semmonen hikke. Se joko lukee, tai sit se on se pikkuproninkaan. Andrella on varmaan kaikista paskinta. Toi haju tulee tänne asti. Se on miehen haju, hei. Se mutsi nimittäin Skidisten Lortto. Ei kun hän on sen ensimmäisen muu kuin poika. Oli Akselillakin faija. Meille se kyllä aina väitti, että se on kuollut. Tytöille et varmaan allerginen. Ainakin jos oot isästä. Sit on mä. Mitä mä nyt sanoisin? Mä oon 18. Ja mä voin tehdä ihan mitä mä haluan.